No minä tässä hei, ja tervetuloa uuden Mitä himskuttia tänään syötäisiin ohjelman pariin. No mutta mitäs himskuttia me tänään sitten syötäisiin? No tänään mä ajattelin, että tehdään tämmönen varsin simppeli lihakeitto. Joo, elikkä naudan lihaa, sitä keitellään. Sitä lihakeitto tulee siitä. Tää on tosi helppo, mutta tää ei oo kauhean nopea, koska tätä täytyy vähän haudutella tätä lihaa. Ja hauduttelu me tullaan tekemään tätä punaviinissä. Voi perhana. Kauheasti enää. Täällä on joku punaviinikeiju käynyt. No, pikkusen makua siitä tulee. Aloitetaan siitä, että leikataan liha ja sillä aikaa voidaan laittaa jo meidän pata lämpeämään. Eli tää on tosiaan ihan naudan paahtopaisti ja voidaan hiukan katsoa, jos on jotain pieniä kalvoja jäänyt, niin voidaan vähän vielä trimmata. Aika siisti oli tällä kertaa. Ja sitten vaan tehdään sitä kuutioa. Ja on tosta noin vaan. Siivuks. Suikaleeks. Ja kuutioks. Näin. No ihan kokeillaan, onko se lämmi. Pikkusen lämmin rupeaa olemaan. Aloitetaan ruskistaminen pikku öljyllä. Öljy kestää lämpöä vähän paremmin, että lähinnä sen takia. Ei näihin nyt mitään supervärejä tarvitse ottaa, mutta silleen pikkusen. No joo, heitetään sinne vähän voitakin tässä kohtaa, niin saadaan ruskettumaan kunnolla. Mä voisin nyt siirtää nää, kun nää on värin ottanut. Siirtää ne lautaselle ja laittaa seuraavat ja ruskistaa nämä kaikki lihat. Ja koska tän on tarkoitus olla helppo, niin me tehdään silleen, että me vaan lisätään sinne lihaa. Kyllä siitä ruskistumisesta vähän makua tulee totta kai, mutta tästä tulee kyllä ihan hyvää tälleenkin. Vittu, laitetaan kaikki. Vähän lisää voita. Voita, mikä sitten myöskin ruskistuu, niin siitäkin saa sitä semmoista ruskettunutta makua. Me ei kumminkaan haluta nyt paskastaa, kun yksi kattila ja yksi leikkuulauta, niin sen takia ei nyt ruveta näitä osissa vääntelemään. Sitten pikkusen suvalaa, ihan pikkuinen balsamiko ja punaviini. Nestettä sen verran, että ne lihat peittyy ja mä annetaan näitten sitten hautua tässä ehkä semmonen kolmisen tuntia kannen alla miedolla lämmöllä, jotta saadaan sitä oikein murjaa. Kun näissä paisteissahan on se, että ne saattaa joskus olla vähän sitkeitä, niissä on aika paljon eroja. Joskus ne on tosi mureita, ei tarvitse yhtään haudutella. Joskus ne on sitkeitä ja sitten tarvitsee vähän enemmän haudutella. Niin katsotaan, mä tarkkailen sitä sitten jossain kohtaa, että tunnin kohdalla voi ehkä käydä vähän tökkäsemässä ja kurkkaamassa, mikä siellä on meininki, mutta 3 tuntia on semmonen, että pitäisi kyllä sitkeimmänkin lihan siinä kohtaa olla jo aika mureita. Niin palataan tähän hommaan tuossa suunnilleen 3 tunnin päästä todennäköisesti. Mä kerron sitten, jos ei mene niin kauan. No niin, tervetuloa takaisin. Liha on nyt hautunut tunnin verran ja se liha on ihan täysin pehmeää. Että tätä mä just tarkoitin, se voi vaihdella tosi paljon. Tää on ihan täysin pehmeää jo, vaikka tää ei ole vasta kuin tunnin hautunut. Mä veikkaan, että vähempikin olisi varmaan riittänyt. Oli meinaan sen verran pehmeää lihaa tällä kertaa. Voi olla, että toi punaviini on ehkä pikkusen vaikuttanut asiaan. Sehän kans vähän mureuttaa lihaa. Että ei selkeästi tarvittanut 3 tuntia harutella tällä kertaa. Tunti riitti ainakin enemmän kuin hyvin. Ehkä kannattaa siinä 1,5 tunnin jälkeen maistaa ja testata, että miltä sun liha vaikuttaa. Sitten 3 oksaa selleriä, varsiselleriä. Leikataan nää ihan pikkuseksi palaseksi. Tuosta pituussuunnasta. Ja sitten vaan kuutioksi. Ja vielä vähän voi näyttää veistä, ettei sinne jää mitään isoja palasia. Nämä isot palasethan ei mitään haittaa, mutta selleri on vähän semmonen, että kaikki ei sitä tykkää. Sitten kun se on tarpeeksi pienenä, niin ei sitä siinä oikeastaan edes huomaa. Muuta kuin se hyvä mau, mikä siihen liemee ja ylipäätään tulee. Itse kyllä tykkään, mutta kaikki ei tykkää. Laittaa tarpeeksi pieneksi, niin ei kerrota, niin ne huomaa. Ja nää sitten vaan tonne joukkoon hautumaan. Sitten 3 kuorittua porkkanaa. Näille ihan sama juttu, tehdään kuutio. Näistä nupeista ja näistä rämmäleistä, jos istii lihaa, niin liharämmäleistä. Näistähän olisi voinut keittää tuohon liemen, mutta koska tää on tämmönen sunnuntajakso. Näissä Mitä himskuttia tänään syötäisiin jaksoissa, niin ideahan on, että tehdään nopeaa, työmäärällisesti nopeaa. Hidashan tää on kuin synti, mutta siis työmäärällisesti nopeaa ja helppoa, vähällä tiskillä ja vähällä vaivalla. Ideoita niin kuin arkiruokailuun, kun välillä ihmiset on hämmentyneitä, että miksi nyt oli tällä kertaa näin yksinkertainen jakso. Ihan sen takia vaan, että tää on tän sunnuntai-jakson konsepti, että tehdään yksinkertaista ja nopeata. Lähinnä ideoita omaa arkikokkailuun. Torstai-jaksot sitten on yleensä vähän mutkikkaampia, ei toki aina. Joo, eli tehdään tästä tämmöstä tikkua tästä porkkanasta ja sitten vaan kuutioksi. Perkele, kun ei pysy lautapaikalla. Noin. Plus nämä ruuat, mitä mä teen sunnuntajaksoihin, niin nämähän on yleensä semmosia ruokia, mitä mä teen ihan normaalistikin mun perheelle arkiruuaksi. Sitten porkkanat sinne myöskin hautumaan. Noin. Ne saa siellä nyt pehmittyä semmosen 1,5 tuntia. Palataan kohta asiaan. No niin, nyt on
puolisen tuntia hautunut porkkanat ja sellerit. Sitten leikataan sinne vähän punasipulia. Ihan vaan kuutioksi. Noin. Ja ne vaan sinne joukkoon. Sitten perunaa. Ihan tämmöistä yleisperunaa. Pistetään sekin kuutioksi. Kerran keskeltä, sitten taas keskeltä ja sitten tosta. Noin. Tässä on nyt 4 perunaa, nämä on niin isoja, että ei kyllä enempää tarvitse laittaa. Ja ne sitten kans sinne hautumaan. Annetaan näitten vielä miedolla lämmöllä hautua niin kauan, kunnes peruna on pehmeä. Eli ehkä vielä semmonen puolisen tuntia. Sen jälkeen vielä tehdään vähän maustamishommia ja se rupeaa olemaan siinä. Tää on näin simppeli. Että palataan asiaan hetken päästä, kun tää on tässä vähän hautunut. Jodi, katsotaanpas. Tää on nyt tässä hautunut semmosen puolisen tuntia, kun mä laitoin noi perunat ynnä muut. Voidaan vähän maistaa. Ne on kypsiä. Sitten me tehdään tälle vielä vähän maustamista. Pikkusen timjamia. Rosmariini on hyvää. Otan sitä vähän se. Tämä täytyy olla tarkkana, tämä on aika voimakasta tämä rosmariini. Sitten voidaan laittaa pieni paprika, valkosipulijauhetta, puria ja ihan vähän soijaa, että saadaan vähän lisää suolaisuutta. No niin, maistetaanpas. Oikein hyvä, mutta pienen täyteläisen mä siihen vielä kaipaan, eli vähän voita. Onkohan mulla olisi metanaa? Metana me voitais laittaa tuohon ihan annoksen päälle sitten. Se on aika kiva, kun on kylmäs metana siinä päällä, niin... mutta voimme voidaan tänne sekoittaa. Joo, ei muuta kuin annoksen kasailu. Mä voitelin muutaman leivän tässä ja otetaan niin vielä paahto, niin sillä vähän voi sulamaan siihen pintaan. Noin. Sitten vaan annoksen kasailu. Aikasta hyvän näköinen, aika hyvän näköinen, vaikka itse sanonkin. Mutta miltä se maistuu? Se selviää ihan kohta. Maistellaanpas. Todella hyvä. Mä tarvitse oikein muuta sanoa. Tää on lihakeitto. Erittäin helppo valmistaa. Hauduttelun tietysti menee vähän aikaa. Mitä mä nyt voisin oikein lihakeitolta enempää odottaakaan? En oikein mitään. Mä oon varsin tyytyväinen. Vaikka tässä toki on paistia, mikä on pikkusen kalliimpaa, että ehkä arkiruoksi saattaa olla vähän kallis raaka-aine. Mä nyt sain alennuksesta. Mä naustelen alennuksesta kaikki lihat, mitä mä löydän. Mutta ihan hyvin voisi käyttää vaikka porsaan. Basleria toimii myöskin ihan yhtä hyvin lihakeittoon kuin nautakin. Tämä nyt oli nautaversio tällä kertaa, mutta kyllähän se lihakeitto voi possustakin tehdä. Mä jatkan nyt syömistä ja me nähdään sitten ensi viikolla. Moro, moro, moro.